Puolen päivän tienoilla tänään Orion raportoi Q4-tuloksensa ja tuosta nyt melkoinen pettymys muodostui. Etenkin tulosriveillä jäätiin selvästi ennusteista, mutta jos aloitetaan tuolta ylempää, niin liikevaihdossa tuommoiset 4% jäätiin konsensuksesta ja laskua tuli 7% viime vuoteen verrattuna vastaavalla kvartaalilla. Tuolla alkuperälääkkeessä useampi nimi laski ja nämä nyt on sinänsä yllätyksettömiä laskunimiä, että näissä on muun muassa patentteja päättynyt ja kilpailu lisääntynyt JNE, mutta sitten nämä kasvuaihiot eivät riittäneet ihan paikkaamaan tuota menetettyä myyntiä näissä laskevan trendin lääkkeissä. Mutta tosiaan tuo liikevoitto, se jäi tuommoiset yli 30% konsensusennusteesta ja siellä oli syynä totta kai sitten heikko liikevaihto ja samalla tuotekehityskustannukset nousivat tuommoiset 6 miljoonaa euroa. Viime vuodesta ollen myös 6 miljoonaa meidän ennusteiden yläpuolella. Samaten sitten vielä tämä hieman heikko lääkkeiden myynti, miksi nimenomaan painottuen näihin geneerisiin tuotteisiin sai bruttomarginaalia painettua hieman alaspäin. Osinkoa 1,50 € on täysin linjassa odotusten kanssa. Ja toi ohjeistus odottaa hieman laskevaa liikevaihtoa ja laskevaa tai selvästi laskevaa liikevoittoa. Eli jos katsotaan 2021 konsensusennusteita, niin joitakin yksittäisiä prosentteja voidaan odottaa laskupainetta niihin tuon ohjeistuksen perusteella. Siihen peilaten tänään nähty yli 9% kurssilasku oli jo aika kova isku tuohon ohjeistukseen nähden. Ja kun huomioidaan vielä, että tuo Q4-tulos pettymyksestä osa oli kuitenkin kasvaneita tuotekehityskuluja, millä on sitten todennäköisesti tulo tai arvoa myös seuraavina vuosina, niin voisi kiteyttää, että ei niin paha, miltä kurssireaktio nyt on antanut näyttää.